Tervetuloa mukaan seuraamaan Nightwish-kiertueen lätkää tänne hikiseen takahuoneeseen. Minä olen Jutti ja takaan, että tulma pysyy tiivinä koko turneen ajan. Ekassa autossa kohtaa A-lohkon ennakkosuosikit Pekka Kaukalo ja Juli Hässäkkä Nevan perä. Pekka Kaukalon vahvuuksiin kuuluu hyvä puolustajien käyttö ja viinapää. Voidaan puhua turnauskestävyydestä, ote harvoin lipsuu, vaikka pullon pinta laskeekin. Mutta sitten otteluun ja katsotaan, miten käy. Kiekko jää ja heti on Pekka Kaukalon paikka, mutta Veska ottaa hyvin kiinni. Hyvin saa Pekka Kaukalon heti juonesta kiinni. Kiekko nousu humalassa ja heti toinen paikka. Ja toi holopainen on niin kalapöi, ettei sitä meinaa jäästä erottaa. No nyt tulee Juli Hässäkkä ylös, mutta miten hänen logiikka rupeaa toimimaan? No ei se pitkälle toimi. Kiekko Pekka Kaukalolle. Aggressiivisesti kimppuu, mutta Pekka Kaukalo ei taivu. Seisoo kuin kulli häissä. Nevalaisen rumputaidoille luulisi olevan käyttöä. Oho, ja mikä menetys. Kuka puolustaa toinen? Tikukkun on pienemmät, mutta rytmi on sama. Huti, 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 huti. Hässäkän menetys on pahaan kohtaan. Sillä tulee nyt paikka ja maali. Se on 1-0. Shit! Tilanne lähtee Hässäkän menetyksestä ja Pekka Kaukalan oivallinen syöttö keskelle. Ja siitä on helppo työ laittaa verkot tötterölle. Nyt on Hässäkä tasoitettava, sillä Pekka Kaukalo tarvii enää yhden osuman voittoon. Kahdesta maalista jatkoon siis. Ei saa Hässäkä kiekkoon purettua ja Pekka Kaukalo painaa päälle kuin kiimainen merimies. Tuo Pekka Kaukalon puolustus toimii hyvin. Se on tiivis paketti, selkeästi haetaan keskushyökkääjää, mutta onnistuuko? Ja äskenä sanota, kiimainen merimies, no, siinä se nyt on. Nyt on hiukan paikkaa Juli Hässäkällä, mutta ei, väärä nappi. Väärä nappi! Väärä puikko, singala puikko. Nyt on oikea puikko, mutta katsokaa Pekka Kaukalon oikeanloppista puolustamista. Riisto ja maali. Mikä runkmisti siellä oli? Karkelot on ohittu. Pekka Kaukalo voittaa ja siirtyy lohkojohtoon. Mennään kuuntelemaan kommentit kentän laidalta. Millä mielen? No joo, omaa peliä ehdottomasti. Siis ei lähdetä ovenkaan tuohon äänestyksessä mukaan. Ja pidetään päämää, kun se tulee. Illan toinen ottelu. Vastakkain asettuu Marko Kassit heiluu Hietala. Ja Troy the Tempest Donokli. Englantilainen Troy ei ole eläessään koskenut jääkiekkoa. Mutta ei siinä mitään. Marko taas on eläessään koskenut englantilaisen. Troyn vahvuus on selvästi henkipuolen asiat. Kova tsemppi ja usko omiin. Heikkous on pelitaito, kun niitä nyt vaan ei oo. Katsotaan, miten tänään käy. Hietala lähtee rauhallisesti laitaan pitkin menettää surkea siirto. Keskialueen kamppailua, joka sopii taitamattomalle Troy Tempestille oikein hyvin. Mitä pidemmälle peli etenee, luulen Hietalan ottavan ohjukset käsiin. Ja siinä nyt on se paikka. Ammu, hyvä mies, ammu! Ja siellä on, missä maalivahti oli? Missä? Näyttää kyllä siltä, että maalivahti on aikamoisessa tuiterissa. Oh, Bevy. That Bevy is looking for a Bevy. He's looking for a drink. He's looking. Nyt kun vielä löytyisi kiekko, niin peli voisi jatkua. Sehän on juoppomolari ryhässä. Have it? Yeah. Right, here we go. You ready? Is somebody gonna... Nyt on Engelsmanille yrittävä muutenkin kuin Bevyä lääkkeeksi. Avausmaali on nähty ja panokset kovenee koko ajan. Kiitollisuus vielä heiluttaa kassia, niin homma on ohittu. Ja siinähän se on. Se oli nopea ottelu. No, that's it. I've had enough. That is... Oh. All right then. So I guess I'll end it with the, you know... Ja Troy lähtee. Ei sulata tappiota,
Hän on hallista pihalla, vaikka urkurikin laittaa vielä parasta. Oh yeah! I can't. That team were drunk, there is no doubt about it. Drunk. As a coach, he's not really pleased with his team. I'm not happy with the team at all. They've really let me down. I've never seen them play as bad as that before. Oh, dear, oh dear. I'm ashamed of them. There you go. Draamahan näihin otteluihin aina sisältyy. Juli Hässäkalan voitettava tämä ottelu mieliäkseen jatkuu, mutta vastuus on kova. Vastaan nimittäin tulee emppu, miksei mulle syötetä tai juoteta Vuorinen. Emppu on hyvä pelaamaan, mutta kaksi asiaa tulee muistaa. Pitää se pää kylmänä ja myös selvänä. Tästä se lähtee. Empun ilmavaivat tulevat heti alkuun. Katsotaan, mihin se riittää. Oi, oi, oi. Tiukka veto. Ja se osuu kameramieheen heti. Toivottavasti nelisilmä ei halvaantunut. Ja taas kameramieheen. Onks teillä jotain minua vastaan? Tässä kauttaa kiekon. Ja maali! Se on kiekon riisto ja salman nopee krokilaisin korkuinen empun verkko. Tietysti jos ampuu krokilaisin korkuisia empun mittapuun mukaan, verot osuu kattoon. Hässäkällä jotain mielessä. Ilme on keskittynyt. Do it. Upea veto, mutta maalivahti torjuu. Hei, onkohan tuo kaukalon nurkassa paaritiski, kun toi Vuorinen viihtyy siellä koko ajan. Vuorinen alkaa jo puskuttamaan, pitkä vaihto ja sitäkin pidempi yö. Selkeästi tuntuu raajoissa. Kävi kunnon päälle. Tänään soittamaan nyt tätä jälkeen. Taas hässäkän painostus. Ja pum, homma on ohi. Hässäkä voittaa 2-0. Korkean paikan leirille. Torni ravintola. Noin, uran ensimmäinen voitto. Lyhyesti, miltä tuntuu? No, se on hieno hetki, kun pääsee rökittää vastustajan jäällä. Tuossa aika hyvin toimi toi tiimityöskentely, päästiin jo hyökkäyskuviot saatiin haltuun, saatiin pari aika tehokasta hyökkäystä tuossa. Pikkasen vielä viimeistely ontu, mutta eikä saada tuleviin matseihin aika hyvin kuntoon. Deror Antti Toiviainen ja kuuleman mukaan kyseessä on erittäin kova pelimies. Onko näppärissä sormista haastamaan Englannin viimeinen toivo, Roy the Tempest? Se ratkeaa nyt. Do it. Come on. Excellent pass. Beautiful pass there. Troy saa ottelun hyvän alun. Joukkueen maalivahti on vaihdettu. Edellinen lähti paariin ja tilalle tuotiin uusi veska. Ainakin vielä näyttää olevan tolopillaan kirjaimellisesti. Selvästi maalivahti on Hartsport-linjalla. Theodore Antti vie kiekkoa. Sellainen kutina munissa, että kohtaa. Ja maali. Theodore viimeistelee viileästi ja peli on 1-0. Nyt on Troilla kusinen paikka, sillä yksikin takaisku ja turnaus on ohi. Ei voi olla kaukana toinenkaan maali, mutta vielä peli jatkuu. Euroratti painaa päälle hurjasti. Siellä näyttää kavereita kiinnostavan enemmän jätkä kuin lätkä. Huikea torjunta. Se torjuttiin ahterilla, eli veto meni päin persettä. Kyllä tässä on lopun alkua ilmassa. Troy ei pääse omalta alueelta mihinkään. Hyöttöpeli kulkee nyt. Ja siinä se on. Deodoren pyöritys on liikaa ja lopputulos on vääjäämätön. 2-0. Troyn pelit on pelattu ja hän lähtee vilkkaasti pois. Tuskin saadaan mitään kommentteja tähän lähetykseen. Don't talk about it. Tavarat saa kyytiä, kun britti kiehahtaa.
kaukalolla on mahdollisuus pelata itsensä finaaliin voittamalla tämä peli. Eteen asettuu Emppu ja uskon hänen antavan kovan vastuksen. Pekka Kaukalolla oli edellispelissä aikamoinen munkki ja se voi olla, että eväät on syöty. Ei, enää huija! Kovaa taistelua keskialueella. Pekka Kaukalolla on hyvä paikka, mutta Emppu torjuu. Ilman vaiva. Komea kilpi pelastus. Ja perää kova veto, mutta hiukan ohi. Hienoa peliä ja kovaa mennään päästä päähän. Ne on herrojen lääkitys kohdallaan, eikä turhia puolustusasentoja ole haettu. Viina aaltoilee päästä päähän ja se on hyvä. Puolinen, ei. Pekka Kaukalo, ei. Maali roikkuu ilmassa. Emperor's obviously got the national epileptic team. Pekka Kaukalo kiekko ja keskustaa haetaan selvästi. Yläpaikka. Syöttö ja ylämummo. Se on vaarinen toi one-timer. Hieno kuvio kerta kaikkia. Lapa jäähän, ranteet lukkoon ja nimilehteen. Niin yksinkertaista se on. Päälle kuin raivahärä. Nyt on Empula meno, mutta molke kestää kuin ihmeen kaupan. Ja se on siinä, kuin Salama Kakkapeukalo, ei kun Pekka Kaukalo. Iskee ratkaisun ja se on sillä selvä. Se on puolustelta iso maali tuo. Oman maalin vierestä hirvee lämäri menee patjojen kautta sisään. Vähän niin kuin Emppu eilisiltana. Pekka Kaukalo pelaa itsensä finaaliin. No joo, kiitos kiitos. Se lähti siitä, että me ei lähdetty vastustajan provosointiin ollenkaan mukaan. Pidettiin oma pää, pidettiin oma peli. Tää on yksinkertainen peli. Tää on simppeli peli. Perusasioista lähdettiin ja sillä me tänään päätettiin. Tuossa niin tuli jo vähän huhupuhetta, että Moke, niin se puhalsi kuitenkin 2,1 promille ennen peliä. No joo, näin se puhalsi ja niin ajattelin minäkin ihan tuossa kohta puolin puhaltaan. Ollaan ottelussa 6. Tässä ratkeaa toinen finalisti. Se, kuka Pekka Kaukaloa vastaa loppuun, selviää. Nyt kun vastakkain asettuvat edellisotteluita voittajat, Deodor Antti ja Marko Kassit heiluu hiattala. Missä se on se tyyppi? Taunut. Ja peli on käynnissä. Markolla pieniä vaikeuksia heti alkuun. Kutia tulee oikealta, vasemmalta, kaukaa ja läheltä. No niin, nyt on ensikoaika, mutta osataanko käyttää sitä? Ja siinä. Ei ehtinyt rillimestari suuta edes kostuttaa, kun helästi. Peli on 1-0. Tää ei kauaa kestänyt. Se laukansa lensi kuin savolaisten vaakunan lintu. Eli huara pääsky. Ja lähellä käy. Hietalan Kassi pelastaa viivalta. Keltaisten maalivahti on nyt vedossa. Kyllä, se on maali. Ei ollut mitään saumaa vastustella toho. Peli on ohi. Okei, koitin kovasti pitää omaa päätä puhtaana. Mutta sehän tässä on, että tuon tuossa nivuusien kohdalla, niin tottahan se imuroi. Heipä hei. Näin on. Grande finale. Turnaus on edennyt finaalivaiheeseen, jossa vastakkain Pekka Kaukalo, Deodor Antti Toiviainen. Molemmat ovat pelanneet hyvää kiekkoa läpi turnauksen. Odotettavissa kiihkeä, humalan hakuinen taisto. Katsotaan herrojen haastattelu ennen illan koitosta. Antti, sulla on 2 murskavoittoa alla. Joo. Millä mielen finaali? No, kyllä omaa peli pitäisi parantaa, jos mennään finaalin voittaa. Taitotaso on sitä luokkaa, että me ei tulla pärjää kyllä millään muuta kuin pikaisella pelillä. Finaali on käynnissä ja tämän ottelun palataan 3 tehtyyn maaliin. Nyt on paikka heti. Ja heti on Deodor kimpussa ja maali. Se on toi keskushyökkääjä, joka tällä on ottelun salama maali. Pekka Kaukalo ei ollut valmiina. Nyt hänen on tehtävä jotain sillä. Tattas sikailu muuli. Oi, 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 oi. Lähellä käy oma maali. Pekka Kaukalo on selvästi ottanut kanttoripullosta neuvoja. Eikä tule olevan kovin selvillä, mihin suuntaan pitäisi hyökätä. Veskari pelastaa tällä kertaa ja siirtää kiekon pakille. Kyllä, ihmeen hieromista.
Tää 2-0. Toi oli nolamaali. Kauhee, kiekon menetys. Ja mokeja viedään 100-0. Noita ei voi finaalissa tehdä. Karmee moka. Ja nyt hei, Holopaiselle vinkki. Pieni ABC. A-kirjain rintaa, B-piste voitto ja C-vitamiini suuhu. Nyt on Neuron vahvoilla. Yksi maali vielä ja voitto äänen. Mutta Pekka Kaukalo painaa päälle. Kiekko laidassa, rohkeampaa pitäisi pelata. Kova painostus. Ja nyt on sama pakki kiekon kanssa. Ja voi ei. Toistamiseen hän tyrii kiekon vastustajan lapaa ja ottelua ohittaa. Teodoro on mestari. Hän iski nopeassa finaalissa Pekka Kaukalon pakkien täyden tumpelonin avustuksella. Ja on näin ollen mestari. Nyssiä kentällä annetaan pakille oikein isännän kädestä. Sitä saa mitä tilaa. Ja mennään kuuntelemaan voittajan haastattelu. No se oli siinä. Ei, ei, ei. Kyllä nyt paremmalla hävittiin. No sitten voittajan haastattelu. Kyllä se oli toi hyökkäyspeli nyt. Että toisaalta niin kyllähän tuossa tuli mollattu noita maalivahtejakin, mutta eipä nyt päästä yhtään. Tosta paremmin nyt ei olisi monta pelata. Onko HP-joukkueella mitään sanottavaa?